Oikein hyvää sunnuntai-iltaa ja tervetuloa Tuokio kanssamme ohjelman pariin. Tämän iltainen vieraani on täällä pastorikirjailija Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia. Tänne oli ilo tulla. Ja oli kiva saada sut tänne meidän pieneen paikallis-TV:seenkin mukaan. Joo, onhan tämä aina mielenkiintoista tutustua kaikkiin tällaisiin. Kun tällä seudulla muutenkin nyt tuolla viikon pyörinyt jo, niin tämä oli ihan sopiva väli tähänkin tulla. Missä Pekka sä asut? Asun itse asiassa Turun seudulla, Turun naapurikaupungissa Kaarinassa. Meitä on 300 metriä Turun rajalle, että laskemme olevamme turkulaisia valitettavasti, vaikka asumme Kaarinan puolella. Joo. Missä sä oot sitten syntynyt? Ootko sä Turussa syntynyt vai? Tuo oli jännittävä kysymys, sillä koko elämänhistoria, niin se lähtee jo sitten niin kaukaa, kun vanhemmat olivat siirtolaisia ja tulivat sieltä Karjalasta sitten evakkoon. Ja me ollaan kaikki lapset synnytty sitten meillä vanhempi veli ja nuorempi sisar eri puolilla Suomea. Itse asiassa mä olen syntynyt Porin lähellä Luvialla, velipoika vanhempi Helsingissä ja sisko Tampereella ja sitten asuttiin Raumalla, josta sitten muutettiin Turkuun. Tämä on tämmöistä, mitä mä sanoisin, vähän kiertelevää elämää ollut tämä mun lapsuuteni. Justi. Sä mainitsit, että teillä oli muitakin sisaruksia. Kyllä. No, minkä ikäisenä sä oot sitten lähtenyt tähän, sanotaan tähän sun pastorin virkaan? Ootko sä ollut nuoresta jo uskossa? Ei. Sä oot ehtinyt sitä ennen tehdä kaikenlaista. Mä olen ehtinyt kokeilla sitä kuinka vihreä se ruoho on siellä aidan toisella puolella. Niin. Ja koko nuoruuteni mä olin sitä mieltä, että mun päätehtäväni on elää semmoista, miten mä sanoisin, ei Suomessa tällaista termejä tunneta, mutta sitä playboy-elämää. Eli musta oli hyvin hauskaa seurustella naisten ja tyttöjen kanssa ja siihen sieltyi sitten vähän tietysti alkoholia. Ei tosin paljon, en mä koskaan siitä tykännyt sitä aineesta, mutta kuitenkin tällaista nyt sillä olisi omat nimikkeensä jo, niin tämmöistä hurvittelevaa elämää. Niin. Kauanko tähän meni sun elämästä, tähän hurvitteluun? Siihen meni 30 vuotta, että sitten kun mä tapasin nykyisen ja ainoa vaimoni, niin hän oli uskossa ollut jo silloin. Ja mä en oikeastaan ottanut hänen näitä uskonnollisia kovin vakavasti, mutta mielenkiintoinen tyttölapsi tuossa. Ja mulla tietysti poikamiehen oli aina tietysti naisia kohtaan omat suunnitelmani, toiveen ja taka-ajatukseni. Se nyt hänen kohdallaan sitten toteutunutkaan ihan sillä tavalla ja siitä sitten lähti tämmöinen seurustelu ja käyntiin ja myöskin näihin uskon asioihin sai mut kiinnostumaan. Joo. Ja oikeastaan haastoi mut tavallaan niin kuin tutkimaan, onko tämä uskon elämä, Raamattu ja nämä asiat, onko nämä totta. Joo. Ei meidän kotona mitenkään oltu julkijumalattomia, vai oli tämmöinen normaali perhe, jossa tietysti opetettiin kylläkin iltarukoukset ja tällaiset asiat. Ja sun äiti ja isä ei ollut sitten ortodoksia? Ei ne ollut. Ei, kyllä he oli. Isä lähti jo hyvin nuorena, tai silloin kun mä olin hyvin nuori, tai me olimme lapset nuoria, niin he lähti jo Ruotsiin töihin. Silloin oli semmoista aikaa, jolloin täällä oli vähän työttömyyttä tai työllisyyttä, ja siellä oli paremmat olosuhteet. Äiti oli sitten, kasvatti meitä kolmea lasta, miten parhaaksi kykeni. Ei ortodoksia ollut, ei missään tapauksessa, aivan kirkkouskovia, jos nyt uskoviksi edes voidaan sanoa ollenkaan. Äitini tuli nyttään elävään uskoon vasta myöhemmällä iällä, että yli 60 ennen kuin hänelle asiat selvisi. Että kumminkin ehti vielä. Ehti vielä, joo. Kyllä. Löydön. Kyllä, joo. Se oli valtava siunattu, kun hän kuoli muutamia vuosia sitten ja dementoitui aika pahasti siinä, mutta kuitenkin oli sitten elävässä uskossa, että ainoa tällainen kiintopiste hänelle sitten olikin enää loppuajana se, että kun me käytiin hänen tykönä ja rukoiltiin. Joo. Aivan kuin hänen koko elämänsä, koko kasvonsa, koko olemuksensa muuttuu aina sillä hetkellä juuri. Että tämä uskon synnyttämä kipinä ja voimalataus, niin se oli sellainen valtava ihme nähdä sen aivan niin kuin todentuvan dementoituneessakin ihmisessä. Niin justi. No, kun sä tapasit tämän tyttöystäväsi, nykyisen vaimosi. Niin, aivan. Menikö teillä kauan siinä sen uskon asian kanssa tekemisissä ennen kuin sä otit niitä omia askeleita? No itse asiassa pidin itseäni fiksuna tyyppinä, että mä aina koitin löytää kaikkien asioiden tämmöisen järkevän luonnollisen selityksen ja ajattelin, että kun hän sitten selvitteli näitä omaa uskon näkemystään, mulle se oli vierasta. Eihän mä tiennyt,
Hölkäsen pöläystäkään näistä asioista, vaikka olin kuolema lapsena kastettu ja repilläkin käynyt. Sen mä tietysti tiesin. Sä olit niin pystymme tästä sitten ihan. Aivan pystymme tästä ja nyt jälkeenpäin ajatellen niin syyllistyin varmaan moneenkin asiaan, mikä tällä hetkellä olisi jo kuolemansynti. Mutta kuitenkaan silloin mä en niistä asioista tiennyt yhtään mitään, joten tein ne päävalintavoin tietämättömänä. Ja hän sai mut oikeastaan sitten innostumaan siinä mielessä asiassa, että mä totesin itselleni, että mä olen itselleni ihmisenä sen verran velkaa, että mun täytyy tutkia, ovatko noi Raamatussa ilmoitetut asiat, onko ne tosiaan vai onko ne humpukkia. Ja se ei tietystikään käynyt sillä tavalla, että mä otin Raamatun käteeni, ei alkuunkaan, vaan se, että mun täytyy hakea kaikkia lähdekirjallisuutta, mikä oli Raamattua, tai mistä Raamattu oli tutkittu. Joo. Arkeologia, tiede, kaikki tällaiset asiat, mitkä pyrkivät niin kuin selittämään Raamattua ja avartamaan sitä tavallaan koko sitä viitekehystä, mistä Raamattu niin kuin nousee esille. Kyllä. Tämä oli semmoinen tieteellinen tutkimus, joka ei nyt tietenkään ollut mitään erikoisen hyvää eikä järjestelmällistä, koska ei mulla ollut hajuakaan, mitä mä lähdin niin etsimään. Ja siinä meni pari vuotta. Joo. Pari vuotta siinä kului ja toi, mä muistan todella hyvin, että aikuinen mies jo olin, niin nämä loppupäätelmät, mitkä mä siinä sitten tein, niin mä ajattelin, oli sit, iso kasa kirjoja oli sitten kahlattu läpi ja toi. Oliko se sun ratkaisu järjellinen? Se oli siinä mielessä järjellinen, mä just tulen siihen. Se oli järjellinen siinä mielessä, että mä jouduin tekemään siis loppuanalyysin itselleni. Joo. Enempää mulla ei ollut siis enää tarvetta etsiä, ja loppupäätelmä mulla oli tällainen, ihan sanasta sanaan, että Raamattu on joko näin, kun se on meille kirjoitettu. Niin. Ja jos Jeesus, hän on joko sitä, mitä Raamattu ilmoittaa, tai sitten on maailman historian etevin huijari. Mulla oli nämä kaksi asiaa, nämä vastakkain nämä asiat. Ja mä en ymmärtänyt vielä siinä vaiheessa mistään tällaisesta sisäisestä rauhasta ja rukouksesta vielä mitään. Niin. Ja sitten mä lähdin sitten, että kyllä mun täytyy niin kuin tutkia tämä vaihtoehto, että löytyykö sitten jotain sellaista tässä uskonelämässä, mitä mä en löytänyt kirjoista. Kyllä. Ja sitten etsittiin hengellistä kotia tai tällaista. Mä etsin seurakuntayhteyttä, mutta missä näistä asioista puhutaan. Niin justiin. Ja ensimmäiset eivät suinkaan ollut evlutkirkkoja, vaan sitten lopultakin niistä ei tullut yhtään mitään valitettavasti. Tämä oli ihan vilpittömän etsijän toteamus. Kyllä. Ja sitten lähdin etsimään sitten vapaista suunnista vastauksia. Löydettiin sitten. Siellä oli Turun vapaaseurakunnassa oli sellainen pastori, Usko Piikkilä, jonka puheet, niin ne vetos minuun. Ne oli sellaista rehellistä, aitoa ihmisen puhetta, jossa hän selkeästi tavallaan osoitti minullekin mun syyllisyyteni, syntisyyteni ja vaihtoehdot. Kyllä. Ja tuossakin, kun sä etit sitä, niin monia muita, ketä mä oon täällä haastatellut, niin on just, että Jumalahan johdattaa meidät. Että me voidaan käydä monissa seurakunnissa, mutta Jumala näyttää meille sen meidän sen kodin, sen hetkisen, mihin me tullaan liittymään ja kuulumaan. Joo, kyllä. Ja kyllä se siitä sitten muodostuikin mun hengellinen koti, niin kuin sieltä sitten sen kommin mihinkään lähtenytkään. Ne. Ja kauanko oot siellä ollut nyt vapaaseurakunnan? Vapaakirkon Turun vapaaseurakunnan jäsen 40 vuotta. No sun vaimo otti aikamoisen haasteen. Mä lähdin sun kelkkaan, tai sinä lähdit vaimosi kelkkaan. Joo, sun pitäisi häntä haastatella kyllä. Voisit ehkä saada kuulla hänen tuntojaan siltä alalta. Kyllähän me ollaan niitä läpikäyty, se on sellainen asia. Mutta kyllähän aikamoisen haasteen otti kyllä vastaan siinä. Jos ajatellaan, että kun hän oli itse uskossa ennen sinua, että se on monta kertaa aika vaikea se tilanne siinä. Joo, hän oli uskovasta kodistakin vielä, että hänellä oli tietysti tällaisia tiettyjä paineita, jotka tuohon aikaan olivat vielä usein voimakkaana. Heillä on tämä tausta aikana hänen vanhemmilla ja hänellä itselläänkin. Ja sitten tämmöisen julkijumalattoman konkarin siinä sitten tapaa. Ja vielä sitten osoittaa selkeä kiinnostustakin. Niin. Tässä on jälkeenpäin ihmetellyt, että millä ihmeen perusteella hän sitten minut valitsi. Mä olen kylläkin tietysti itse sanonut, että minä valitsin sinut. Mutta eiköhän sitten lopultakin mennyt päinvastoin. Juuri.
Jumalahan meitä yhteen johdatti. Nyt mä sen ymmärrän. Joo, jälkikäteen, eihän sitä silloin. Ei. Ne asiat eihän mulla Jumalan mielessä ollut. Kyllä. Paljon muita asioita. Joo. Niin kun sulla on pastorinimike. Niin. Milloin sä oot siihen lukenut itse? Itse asiassa mä olin vielä siviilielämässä töissä hyvin pitkään ja vasta 90-luvun puolivälissä. Niin mitä sä teit siellä siviilielämässä? Mä olin merenkulkija. Sekin vielä siihen. Mä olin Nesteen tankkilaivastossa, mä olin radiosähköttäjä koulutukselta. Ja olen kiertänyt kaikki nuo Lähi-idän maat ja monten kymmenen kertaan. Ja toi koko islamilainen kulttuuri siltä osin, kun on päässyt vierailemaan noissa maissa ja alueilla, niin se on tavallaan paljon tutumpaa se ajattelu malliltaankin kuin meillä lintukoto Suomessa, jossa asioista tiedetään hirveästi, mutta ei ollenkaan tunneta taustoja. Kyllä. Sitten mä jäin niistä Nesteeltä pois ja menin teologiseen opistoon ja 90, siitä on jo 15 vuotta aikaa, että pappina oli hirveän kauan ollut. Joo. Mutta tein sitten aina, kun meillä oli pitkät lomat ja väliajat, niin se oli tietysti hieno asia. Niin te opiskelin myöskin omaehtoisesti sitten Raamattua, että mä olen oikeastaan teologinen opisto sellaisena ei antanut mulle enää mitään muuta kuin nimikkeen. Joo. Että mä olin niin kuin mielestäni itse oppinut tai ainakin itse opiskellut hyvin pitkälle ja hyvin paljon näitä asioita. Yhtä perusteellisesti kuin mä aikana sitten joudun käymään läpi tätä uskon elämäänkin johtavaa ratkaisua, niin että tämä on tämmöinen vähän monivaiheisempi tie, eikä siihen oikeastaan. Mä uskon, että kovin moni on sitä juuri tätä taustaa, että näin käynytkään läpi tätä kuviota. Joo. No koitko sä, että kun sä jätit sen maallisen työn, oliko sun mielestä siinä riski jättää se? Ja koitko sä siinä, että sulla olisi ollut Jumalan kutsu tähän pastorin tehtävään? Ei. En kokenut ollenkaan, että siinä olisi Jumalan kutsu millään tavoilla, vaan mä totesin vaan, että mä olin niitä pastoreita, sanotaan, Otopa, eli oman työn ohella tehnyt hengellistä työtä jo paljon, olin solutoiminnassa hyvin aktiivisesti mukana ja Raamatun opetus oli lankesi niin kuin itsestään multa. Mä olen tyypiltäni niin opettaja, mä olen mikään varsinainen saarnaaja. Totesin, että kyllä nyt onkin pois sitten tuosta sitten suorittaa, kun se kävi etäopiskeluna, siis mä teen etätyönä valtavan ison osan siitä asiasta. Mun ei tarvinnut itse asiassa niin paljon olla itse opistolla Jyväskylässä eikä Santalassa, kuin käydä siellä sitten tenttaamassa näitä asioita. Ja oli siellä sitten tietysti yksi talvi, mutta se oli se lopultakin aika helppo, mä sanon näin, että tämä koko homma. Ja mä en kokenut siinä mitään suurempaa vaikeutta. Ja itse asiassa samaan aikaan sitten jo tuolla, me oltiin turistityössä jo Espanjassa sitten 90-luvulla vaimoni kanssa. Ja siellä ne asiat lähti, niin kuin oikeasti ne lähti sieltä liikkeelle, tämä kirjallinen työ ja sitä Israel-työ. Mä aloin pitää siellä raamattotunteja näistä aiheista, mistä mä nyt olen paljon kirjoittanutkin. Joo. Ja meillä oli sitten, se oli tämmöinen niin kuin sen turistityön ohella tavallaan, ihan kutsuttiin ihmisiä sitten viikoittain joka keskiviikko meille kotiin. Ja tulkaa jutella ja käydä näitä asioita läpi. Ja sitten aina oli sitten tupa täysin. Ihmisiä kiinnosti hirveästi se mun tapani niin kuin esittää asioita ja miten mä olin niin kuin päättynyt tutkimaan profetioiden ja myöskin maailman sen aikaisten ajankohtaisten tapahtumien soveltuvuutta toisiinsa. Ja sitä kautta sitten tuli nousiaisen kysymyksiä, että enkö mä voisin jotain monistetta tehdä, jotain tämmöistä vihkosta, luentovihkosta, laajempaa koostetta sitten näistä asioista. Ja niinpä se sitten 98 mä tein sitten ensimmäisen kirjan ja tarjosin sitä sitten joka ikiselle kustantajalle, mitä Suomessa löytyy ja kellekään ei se kelvannut. Niinpä sitten toivottiin, että kun mä asian, niin sentään uskoin hyvin vankasti. Että kyllähän tämä sitten varmasti sitten ainakin minun mielestäni pärjää siinä kuin muidenkin kirjoittajien tuotteet. Ja pistettiin sitten oma kustannusliike pystyyn, niin mä olen tällä hetkellä tavattoman iloinen, ettei kukaan ottanut mun tuotantoa. Julkaistavakseen. Joo. Eli sä sanot, että sä oot alkanut kirjoittamaan sitten 80-luvulla. Itse asiassa mulla on koko elämäni, niin kauan kuin mä muistan, mulla on aina ollut tavattoman helppoa ilmaista itseäni kirjallisesti. Pikkupoikana jo kansakoulussa, niin
niin mä voitin kaikki kirjoituskilpailut. Mä en siitä edes nyt jälkeenpäin, tai silloin sitä ajatellutkaan, mutta et, musta se oli kauhean helppo. Sitten mun vilkas mielikuvitus vielä sen lisäksi. Niin oli helppo niin kun ilmaista itseään kirjallisesti. Ja toi, se on ollut koko aika mulla tavattoman yksinkertaista. Jostain syystä niin mun ei tarvitse edes miettiä, kun mä tiedän vaan mistä mä kirjoitan, niin se vaan syntyy. Ja nyt mä sen käsitän lahjana, että silloin sitä niin osannut ajatellakaan asiaa samalla tavalla. Joo. Mulla on tässä sun yksi kirja mukana. 10. laatu vaan. Elikkä 10. kirja. 10. kirja. Kyllä. Ja tää on tämmönen kuin Millennium. En sano sitä lopputekstiä siihen, mitä tämä Millennium. Me vietettiin tässä 2000 vuonna sitä. Mutta sulla lukee täällä 1000 rauhan vuotta. Sanoppa lyhyesti, mitä tämä nimi sisältää. Se sisältää sen toiveen, mikä kristikunnalle on annettu, sen lupauksen siitä rauhanajasta, jota kohden nyt ollaan menossa. Sitä rauhaa, jota nyt tavoitellaan muun muassa Lähi-idässä, se on Israelin ja Jumalan välisen suhteen ennallistaminen. Se on kristikunnan 1000-vuotinen rauhanjakso, joka on myös juutalaisille tarkoitettu. Kyllä. Ja sitä edeltää, tai juuri siihen aikaan, kun tämä alkaa, myös Kristus palaa fyysisesti maan päälle. Täältä takakannasta, kun mä katson täällä lukkoon sisällöstä muun muassa, ja myyttejä vai totta ja ajankohtainen Lähi-itä. Jospä mä koitan täältä noukkia jonkun ajatuksen sulle ja katsoa. Jos mentäisiin tähän vaikka tähän 5. osaan, ja täällä lukee uusi taivas ja uusi maa. Ja sullahan yleensä on täällä aika paljon. Sen takia mä en ottanut tähän Raamattua, koska mä katsoin tämän sun kirjan. Ja sä perustelet aika hyvin täältä Raamatulla. Elikkä tää ei pelkästään ihan, että sä oot vaan sen kirjoittanut. Ei, Raamattu on mulle se auktoriteetti ja innoituksen lähde. Ja Raamatun tutkinta ja tulkinta, ne on asioita, jotka on tietysti ollut tällaisen työn takana, ne on ollut varsin paljon esillä ja innoittamassa. Mutta minun käsitykseni on Raamatusta muokkautunut jo silloin uskon elämän alkutaipaleelta, että tuo kirja täytyy käsitellä kokonaisuutena. Siis Jumalan ilmoitus on kaiken kattava ja Raamatun eri sanomat kaikkialla, niiden täytyy soveltua saumattomasti toisiinsa. Ja koska tämä teos on Pyhän Hengen inspiroima, eikä siellä päässä tehdä virheitä. Täällä tehdään virheitä, kun tulkitaan niitä asioita. Joo. Ja siksi mä olen koettanut etsiä sen aina kaikkiin näihin asioihin. Tuossakin on 100 lukukappaletta, jossa käsitellään eri asioita, myöskin myyttejä totta, mutta myöskin tämä Raamatun ilmoitus ja miten se niveltyy myöskin kokonaisuuteen. Ja ennen kaikkea, jotta me kristityt ymmärrettäisiin, että meidän kristinuskolla on myös juutalaiset juuret. Siis sieltähän ne kaikki nämä asiat lopultakin nousivat esille juutalaisesta kirjoituksesta ja heidän käsityksistä. Jeesus kyllä oli muuten juutalainen, jolle et satu tietämään. Kyllä, mä satun tietämään. Mä tiedän sen juu, kyllä. Mutta otetaanpa tästä tämmöinen Raamatun paikka, kun ilmestyisi kirja ja 21. luku ja jae 1. Minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa olivat kadonneet, eikä merta enää ollut. Uusi taivas ja uusi maa, ja sinne sisältyy sitten uusi Jerusalem. Valota vähän meille lukijoille. Tästä sä tietysti voit pitkänkin skaalan vetää, mutta koita vähän supistaa pienemmästi, että me saataisiin jonkunlainen käsitys tästä, mitä tarkoittaa uusi taivas ja uusi maa. Tarkoittaa sitä, että tämä vanha häviää ja tulee uusi tilalle. Samoin Jerusalemin kohdalla. Tätä on koetettu paljon symboloida tätä asiaa, eli tehdä siitä tällainen kielikuva. Kyllä. Mutta silloin meidän täytyy ottaa kaikki siihen liittyvän kielikuvan, ja sitten me törmätään vaikeuksiin, tavattoman suuri vaikeuksiin. On paljon helpompi uskoa ja ottaa Raamattu todesta sellaisena, kuin se meille on annettu. Pietarin kirjassa mainitaan myöskin, että tämä nykyinen maa tulee tulella katoamaan. Ja me itse asiassa meidän kristityön toiminta jouduttaa tai jarruttaa tämän tapahtuman etenemistä.
Ja sen vasta sen jälkeen tulee siis uusi taivas ja uusi maa. Tämä vaan häviää atomeiksi ja Jumala luo uutta. Kyllä. Ja sitten täältä toisesta osiosta semmoinen kuin Israel, Jumalan todistaja. Hmm. Mitäpä sä tästä sanot? Tuo kansa on itse asiassa on todistus Jumalan toiminnasta. Mm. Muistin mieleen tuossa nimenomaisessa kohdassa tällainen kuuluisuus kuin Napoleon, joka vastasi kerran erään kenraalinsa kysymykseen, että miten hän ymmärtää Jumalan toiminnan. Hän vastasi, katsokaa juutalaisia. Mm. Siis tuo kansa, sen koko historia on osoitus Jumalan suvereenista toiminnasta. Sen vaiheet, niitä ei voi millään inhimillisellä mittakaavalla edes ajatella. Kaikki järjen mukaan ei tuota kansaa pitäisi olla edes olemassakaan. Niin. Kuitenkin se on säilynyt vuosituhansia tällaisena etnisenä ryhmänä, säilyttänyt kulttuurinsa, tapansa ja palannut jälleen takaisin omaan maahansa. Niin. 2500 vuotta sitten heidät paiskattiin pois ja pari tuhatta vuotta sitten, kun kansa piti hävittää maan pinnalta, Hitler koitti tavoitella samaa asiaa 60 vuotta sitten, eikä onnistunut. Kyllä. Ja nyt he ovat kuitenkin toteuttaneet, tai Jumala on toteuttanut suunnitelmansa heidän kanssaan kauttaan ja tuonut heitä takaisin tuohon maahan. Mm. Ja nyt he ovat jälleen sitten siinä kulminaatiopisteessä todistamassa Jumalan olemassaolosta ja toiminnasta. Mm. Että jos vanhaa testamenttia luemme, niin sieltähän me näemme paljon tätä juutalaisten kulkua. Kyllä, kyllä nimenomaan. Ja kaikki nämä on toteutunut ja on edelleenkin, kun mennään eteenpäin siellä. Joo, kyllä. Se on ihan totta. Ja nähdään myöskin se, että juutalaiset on kansakuntana luopuneet Jumalasta, siinä mielessä luopuneet. He on lähtenyt suoraan muita jumalia. Siksi Jumala tuomitsi heidät vaelluksensa ja tekojensa tähden, niin kuin Hesekiel meille opettaa. Mm. Ja myöskin, kun hän on tehnyt ikuisesti kestävän liiton heidän kanssaan, hän pitää sitä omasta sopimuspuolestaan huolta huolimatta siitä, miten toinen osapuoli on omansa hoitanut tai jättänyt hoitamatta. Ja niinpä Israel on Jumalan todistaja. On monta muutakin tällaista ilmentymää. Joo. Esimerkkinä voisi vaikka ottaa tämän, vaikka se nyt ei ehkä ole ihan relevantti, niin nämä nobelistit. Kyllä. Tämä on aika jännä asia. Että mä itse asiassa kysyn juutalaisiltakin, että pidättekö itseänne muita ihmisiä viisaampina tai älykkäimpinä? Mm. No ei, mitenkään. Et siitä huolimatta se tuntuu ihan käsittämättömältä. Tuossa laskeskelin joitain aikoja sitten Nobelin palkintoja, kaikkia, siinä sieltä monta eri palkintoa ryhmittymä. Niitä on jaettu, oliko siihen mennessä noin 600 sadan vuoden aikana. Joo. Ja niistä lähes 160 on osunut juutalaiselle tai juutalaistaustaiselle. Joo. Tutkijalle. Kuitenkin tuon kansan lukumäärä on promille silloin sitä koko maailman väestöstä. Niin just. Siis ei tässä, tämä ei voi olla enää voi olla puhua sattumasta. Se on niin. Siis ihan täysin mahdotonta. Joo. Ja otetaan arabit siihen mukaan. Heitä on 1,4 miljardia tällä hetkellä. Arabiväestöä tietysti on hiukan vähempi, koska ei kaikki muslimit ole arabeja. Kuitenkin heille on osunut samaan aikaan näistä Nobel-rauhanpalkinnoista tai muista palkinnoista 7. Mm. Ja niistäkin 4 on osunut kristitylle arabille ja 1 Arafatille, jota mä en pidä minään rauhanpalkinnon oikeutettuna saajana kaikilla kunnioituksella Nobel-komitea kohtaan. Tämä mun täytyy tähän ottaa myös täältä neljännestä osasta. Myyttejä vai totta? Mm. Se on edelleen ikuinen kysymys. Jeesuksen hauta. Myyttejä vai totta? Niin, Talpiotista Jeesuksen hauta. No se nyt, mihin mä viittasin, se Jerusalemin eteläpuolella paikka, mitä Talpiossa oikeastaan kuuluu. Se on siinä, kun mennään Rahelin kibutsille, se on siinä ihan esikaupunki siinä välissä. Sieltä on löytynyt tämmöinen suuri hautaesiintymä, missä oli paljon näitä ossuareja, luuarkkuja. Ja juuri tuoltakin ajalta. Mm. Ja siihen nämä tutkijat viittasi, mutta nimenomaan kun puhutaan nyt sitten Jeesuksen haudasta, niin liikutaan hyvin, hyvin ohuella jäällä, koska ne tutkijat, jos olet lukenut sen koko artikkelin, niin siellä on hyvin suuri osa arvostettuja arkeologeja sanoo, että se on täyttä hölyn pölyä, että se voisi olla. Mm. On vain, eivätkä nämä tutkijatkaan, jotka tästä asiasta on tehnyt jutun, sanovat, että me oletamme näin, emme me sano varmasti. Ne se just voi olla näin, tämä viittaa siihen. Ja nyt puhutaan itse asiassa niin kristinuskon vastakkaisesta
tapahtumasarjasta. Puhutaan asiasta, jolla tahtojen tai tahtomattaan koetetaan saada kristinuskon perustotuudet murennettua. Kyllä. Jos Jeesuksen auto on talviotissa, niin koko meidän kristinusko kaatuu siihen. Mm. Tämä on muutenkin, vielä, niin on eräs tämän ajan ilmiö. Joo. Muun muassa Da Vinci-koodi, jota mä myöskin olen tuossa verrannut, plus sen myötä syntyneet kaikki tällaiset myytilliset kertomukset, joilla kiihotetaan ihmisen mielikuvitusta ja koitetaan saada siis ihmiselle jotakin sellaista myyttiä uskottavaksi, mikä tuntuu paremmalta niin, kuin Raamattu. Niin, niitä semmoisia vaihtoehtoja. Niin, vaihtoehtoisia uskontomalleja. Kyllä, ja näitähän löytyy. Niitä löytyy. Nykymaailmassa aika lailla. Joo, kyllä. Mutta tässä sulla on tämmöinen kirja kuin Pyhä sota pyhästä maasta. Niin, itse asiassa siinä on vasta sen kanne. Tuo kirja on tekeillä tällä hetkellä keväällä 2009. Ja se ilmestyy syyskuussa, noin muutaman 5-6 kuukauden kuluttua. Kyllä. Kyllä. Mitä tämä kirja käsittelee? Voitko sä siitä vielä paljastaa? Kaikkein parhaiten sen selvittää tuo itse otsikko, Pyhä sota pyhästä maasta. Mä käyn siinä läpi näitä asioita, mitkä ovat vuosisatojen aikana nostaneet sotia tuosta maasta. Mm. Sehän on aina ollut kautta historiansa monen tuhannen vuoden ajan jo kiistakapulana. Kyllä. Aina on pyritty voittamaan tuo maa takaisin jollekin toiselle ryhmittymälle kuin se heille, kelle se on Jumalan toimesta alkuja luvattu. Niin. Koska tämä meidän Raamattumme, vaikka on tavattoman kattava teos, niin ei aina missään kohtaa ilmoitusta mistään maa-alueesta tai mistään muusta maa-alueesta, joka olisi jollekin määrätylle kansalle annettu. Mm. Israel on ainoa kansa ja myöskin se maa, Jordanista Välimereen välinen alue. Niin. Se on ainoa maa, mihin heidät on määrätty. Ja se on haluttu kaistalle. Ja täsmälleen. Nyt sitten tullaan tästä uskontojen väliseen ristiriitaan ja vastakkainasetteluun. Siis Raamatun ilmoitusta ja Jumalan ilmoitusta vastustavat voimat koettavat myöskin aina romuttaa nämä ajatukset. Kyllä. Tämä on jännittävä tämä asia. Jos näkee sen kokonaisuuden ja sen laajan taistelukentän ja sen, mistä nämä kaikki asiat niin kuin nousee, niin on paljon helpompi ymmärtää nykyistäkin lähi-idän konfliktia, jota mä seuraan tavattoman aktiivisesti, mitä siellä tapahtuu. Kun ne syyt pitää mielessä, niin näkee nämä seuraamukset ihan toisessa valossa. Mm. Voitko sä tähän loppuun valaista Israelin tämän hetkistä tilannetta siellä, mitä me nyt näemme tuolta uutisista, mutta onko sulla itselläsi jonkun näköistä kuvakulmaa, mitä siellä on menossa? Israelin tilanne on tietysti hyvin monitahoinen tällä hetkellä. Niin. He on sisäpoliittisesti, jo nyt on uusi hallitus tulossa sinne, oikeisto-vasemmisto, tällainen koalitio, jolla on jo valtavat haasteet ja valtavat paineet asetettu, ennen kuin se on edes ehtinyt syntyäkään. Kyllä. Joo, sitä on painostettu jo. Joo, Yhdysvaltojen taholta Euroopan unioni esitti viime viikolla äärimmäisen pitkälle menevän ultimaattumin. Mikäli te ette saa aikaan palestiinalaisvaltiota, siis toista palestiinalaisvaltiota, Jordaniahan oli ensimmäinen. Ja näyttää Gazasta tuleva vielä yksi sellainen. Niin olette sellaista saa aikaiseksi, niin sanktiot teitä kohtaan tulevat olemaan erittäin, ja sitten vielä painotettiin, erittäin kovat. Siis nyt on jo asetettu tietyt reunaehdot ulkopolitiikkaan ja tietysti tässä tavoin myös sisäpoliittisesti, miten Netanyahun hallitus pystyy toimimaan. Sama viestitti myös USA-presidentti Obama. Hän ilmoitti myöskin, että heidän tavoitteensa on yksiselitteisesti kaksi valtiota, piste. Jerusalem jaetaan kahtia, toinen puoli arabeille, toinen piste. Mm. Ja tätä viestitti myös sitten Rova Clinton, joka ulkoministerinä kävi sitten näitä asioita tuomassa Lähi-itään julki. Kyllä. Hieman hämmentävää sikäli, että viime kesänä ennen kuin oli USA:n presidentinvaalit, Obama kävi myöskin sitten Jerusalemissa. Hän viestitti silloisille johtajille, myöskin Netanyahulle, että hän tulee aina antamaan teille oikeuden, mikäli heitä valitaan. Puolustaa omia rajoanne, toimia näiden ryhmien kanssa siten, kun te koette oman turvallisuutenne kannalta oikeaksi. Joo. Tämä oli hänen viestinsä Israelin silloiselle hallintoelimille ja myöskin Netanyahulle. Sitten hän meni, ja Jerusalem tulee myös pysymään jakamattomana pääkaupunkinanne. Se
Sianon Israelissa Knessetin päätös. Ja sitten hän meni pari päivää myöhemmin Ramallahin ja tapasi PNA:n, Palestiinan autoriteetin presidentin Mahmoud Abbasin ja ilmoitti hänelle, että hän tulee pitämään huolen, että te saatte oman valtionne, Israelin nykyisen valtion sisältä ja myöskin Jerusalemista puolet pääkaupungissa. Että tämä mies puhuu kahdella kielellä ja minusta se ei ole mitenkään kovin miellyttävää kuunneltavaa, etenkin kun hän näyttää nyt selkeästi toimivankin vielä tällä tavoin. Ei, noissa asioissa tietysti voidaan puhua, että miksi palestinaiset tarvitsisi oman valtion. Jos ajatellaan Gazan tilannetta 2005 jälkeen, mitkä nyt on sitten eskaloituneet vuodenvaihteessa valtaviksi katastrofeiksi siellä, ja pelkästään siitä syystä, että he saavat vapaat kädet toimia omien tavoitteensa mukaan, ja heidän tavoitteensa on juutalaisvaltion hävittäminen. Kyllä. Ja nyt kuviteltaisiin, että länsirannasta tulisi jonkinlainen rauhan tyyssiä, kun siitä, jos siitä muodostettaisiin palestinaisvaltio, niin kyllä tässä liikutaan kyllä toiveajattelun ja utopian välimaastossa, koska mikään ei viittaa siihen, ei Mahmoud Abbasin omat tavoitteet, eikä Hamasin eikä Hizbollahin tavoitteet viittaa laisinkaan rauhaan, vaan edelleenkin juutalaisvaltion tuhoamiseen. Kyllä. Ja länsirannan kohdalla tilanne olisi kaikkein katastrofaalisin. Jaa. Siellähän on Israel vain 4-15 kilometriä leveä ja koko tuo alue on tai rakettiiskut sieltä ulottuu jo lentoasemille saakka, joka on kyllä tosi katastrofaalinen tilanne. Parempi malli oli siellä rauhassa. Omalla itsenäisen tai itsehallintoisena alueenaan ilman nimenomaista omaa valtiota, mutta kun se ei sovi islamilaiseen näkökulmaan, kyllä, joka sieltä taustalta kumpuaa. Taas nämä uskontoihin liittyvät vastakkainasettelut. Kyllä, mutta mitä sanoo tämä meidän pyhä Raamattu tästä Israelin kohtalosta? Annatko siihen loppukommentti? Joo, oikeastaan viestin tähän antoi profeetta Joel jo muutamia vuosituhansia sitten, 2500 vuotta sitten. Tapahtuma, joka vie meidät vielä nyt eskatologisiin näkymiin, siis tästä eteenpäin. Nyt en muista aivan tarkalleen Joel 2 siitä 3 ensimmäistä ja että jotain siihen suuntaan. Minä vien kaikki pakanakansat alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta heitä vastaan, jotka ovat jakaneet minun maani. Niin. Siis tämä tulee toteutumaan, tämä maan jakaminen. Mutta näitä, jotka siihen syyllistyvät, heitä tulee kohtaamaan Jumalan tuomio. Ja tämä on Raamatun kevyt. Selkeä. Ei, se ei ole mikään kevyt asia. Se on Raamatun selkeä viesti. Kyllä. Ja myös Obamalla pitäisi olla kyllä Raamattu käytettävissään, mutta ei tunnu kiinnostavan. Mutta moni on, että ne ei usko, mitä siihen Raamattuun on sanottu, mutta sieltä voi sanoa kyllä, että jos osaa katsoa ja lukea sitä, niin tietää ja katsoo TV-uutisia, mihin tämä on menossa. Joo, tämä on mun yksi se on tällainen väistämätön juttu. Joo, ja tämä on tavattoman haastava itselleni, koska mä just täällä osa-alueella toimin, että etsin nykyisistä tapahtumasarjoista rinnastettavuutta Raamatun profetioihin. Kyllä. Ja se on koko ajan sellainen innostava lähde, kun me huomataan pienistä tällaisista yksittäisistä palapelin osasista, miten nämä asetelmat kohti loppuhuipennusta koko aika rakentuvat vähitellen. Jumalan aikataulut, ei meidän aikataulut, mutta suunta on selvä. Kyllä. Mutta mä kiitän sua tästä, että sä olit mun vieraana täällä. Ja mä toivon, että sä tulet toisenkin kerran ja me saadaan vähän enemmän tehtyä sitten tästä sun kirjoista ja niistä käsittelevistä asioista juttua. Mutta meidän kellomme täällä käy ja mä pyydän vielä, että jos sä tähän antaisit vaikka loppurukouksen. Joo. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että olemme saaneet jälleen olla hetken sinun kasvojasi edessä. Ja pyydän Isä, että valaiset, osoitat tiesi, osoitat meille kaikille suomalaisille ja TV-katsojille tien, mikä on sinun tahtosi mukainen. Suhteessamme sinun omaisuuskansasi Israeliin, suhteessamme evankeliumiin, suhteessamme lopun aikojen tapahtumiin ja nykyiseen maailman aikaan. Anna meille voimaa ja anna meille viisautta. Pitää esillä evankeliumin kirkasta sanomaa. Pitää esillä sitä Jumalan hyvää tahtoa. Kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Siunaa Isä kaikkia ne katselijoita ja kuulijoita Jeesuksen kallissa nimessä. Aamen. Kiitoksia Pekka sulle ja toivotan siunausta sun elämään ja siunausta tämän
tulevan kirjan johdosta ja sen valmistumisesta. Kiitoksia. Herra saa olla mukana siinä. Hän on ollut kaikessa mukana. Kiitoksia. Täällä oli ilo vierailla.